No niin, tervepä terve. Se on täällä Normanni tällaisen pelin parissa itse asiassa. Tämä on tabletti kautta puhelinpeli. Elikkäs joo, Blogi Cars Online. Sitten painetaan vaan playtä ja peli alkakoon. Ei kiitos. En halua ostaa. Mulla on siis tällä hetkellä tällainen auto. Thank you. Pitäis vähän äänet hiljaisemmalle. No niin, Seppo. Jaha, mulla on tullut kaveripyyntöjä. No otetaan sitten. Noin. Komea skini sillä. Mutta tosiaan turpa kiinni. Mennään Team Battleen. Täältä onkin sopivasti. Mennään vaikka farmiin. Se on full. No mennääs blogiin sitten. Anteeksi. Elikkäs joo. Siis tässä taistellaan autoilla. Tässä voi mennä. Ready. Tässä voi mennä niin kuin pois autosta ja kaikkea tällaista siistiä. Tää ei ole kumminkaan GTAn tapainen, mutta no voi nyt Noniin. Eli no saatana. No niin, nyt päästiin peliin. Elikkäs joo tosissaan niin. Tässä sitten. Eli tällainen paikka. Täällä on lunta ja tälleen. Niin. Joo. Tajuttiin jo. Elikkäs kyllä, kohta tämä alkaa. Niin, Seppo. Mä laitan sit tonne alas vielä tän pelin nimen. Ottakaas. Vähän hankalaa ohjailla. Tää saattaa olla vähän hankalampi. Eli kun tosta painaa, niin pääsee tänne. Kato tälle. Sniikkailen nopea. Mutta mennään sinne autoon. Kumminkin ollaan niin pädässä ja. Oi. Kattokaa! Tästä lähtee stuntti muntokin. Ai saatana. Nonni, kuoltiin. Voi vittu. Eli mä nyt stoppaan tän. Vaihdetaan vähän peliä. No niin, nyt ollaan vaihdettu peliä tällaiseen kuin Mad City Crime. Ja mä oon tätä itse asiassa pelannut vähän tehtäviä läpi ja näin. Tää on ihan mukava peli. Eli nämä kaikki mitä mä pelaan, niin mä pelaan mun tabletilla. Eli nämä on niinku phone kautta tablet-pelejä. Eli siis voitte sitten mä laitan vielä näiden nimet tonne descriptioniin. Niin. Joo, kunhan tää nyt vaan tästä latautuisi. No niin, Seppo. Nyt on sun vuoro lähtee. Eli mulla on tällä hetkellä FNT, eli haulikko. AK 74. 74, just. Sitten on jatipakitti, venatkaas. No, tosta sen, voi vittu. Tollain. Ja vielä pistooli. Otetaan tää nyt, laitetaan juoksu päälle ja sit mennään. Tässä on siis ihmisiä, näitä voi tappaa. Hei, mopo, perkele. Odota. Saatana. Vittu.
Noniin, nyt vaan sitten juosta. Hei vaan. Hei, älä enää juokse. Hei. Ulos autosta, saatana. Jamppa. Ulos autosta, jamppa. Täällä hallitsee 3 kuningasta. Oi, mitä vittua? Ai! Etsitään se mopo tästä nopein. Oi, mikä liiri. Ei! Paitsi, että oliks toi... Ei se taida olla poliisimopo. Minne se meni? Tää vittua! Mitä vittua oikeesti? Kattokaa sitä. Se vaan ajoi tuohon ja vielä kyydissäkin. Ei vittu, saatana. Pitää kyllä käydä katto. Siinä se vaan makoili. Päivältä kannattaisi ottaa, mutta... Ja sä rupesit lataan sitä sitten. Mitä sä teet? Lopeta. Joo, siellä tuleekin sopivasti. Älkää huomatko mua aseet nyt vittuun. Älä. Usa. Huomas. Pakki päälle. No vittu! Hei, siinä on komea toi poliisiauto. Tonne. Ui, penis. Ai. Kaikki ajaa ohi. Kuten. Joo, koittakaakin päästä. Oi vittu, saatana. Oi. Pakoon. Mitäs? Vittua menit tekemään. Oi. Nyt kyllä lagaa. Use nyt. Vittu. Et sä voi liukua siinä. Noniin. No voi nyt. Voi saatana. Vittu perkele. Eiköhän tähän ole hyvä lopettaa. Se oli Normanni täällä. Nähdään jälleen ensi jaksossa. Se olisi